Fingerpori on ihan tavallinen suomalainen kaupunki, jossa asuu ihan tavallisia ihmisiä. Tai no, kysymys kai pohjimmiltaan on siitä, miten kukin sanan tavallinen määrittää. Yksi asia näitä ihmisiä kuitenkin yhdistää. Se on rakkauden nälkä. Kelpaako kyyti, poika? Tai jonakin päivänä se rakkaus löytyy. Vaimo lähti. Niinhän ne kaikki. Onko sinunkin? Ei. Äidillä on hivenen vanhuuden vaivoja. On erityisen tärkeää, että pelaat mukana, suostut kaikkeen, mitä äiti ehdottaa sillä tavalla, että järkytä hänen mieltään. Yrkkimään! Anoppi. Auttia! Vanha saatanan kepponen. Eräs vanha viisas nainen kysyi minulta kerran, minkä hinnan olisit valmis maksamaan rakkaudesta? Euro 30 senttiä, sanoin. Sovittu, vastasi nainen. Juhannussimaa. En juo uskonnollisista syistä, juon ihan muista syistä. Juhannussimaa. Lehti-ilmoituksessa sanottiin, että tää on historiallinen draama. Totta. Juna kulkee, pojat. Juhannussimaa.